Tervetuloa Aurinko ja maa -minuuttiin. Aina silloin tällöin aurinkoa seuratessa tapahtuu omituisia. Kuten tämä noin 10 vuotta sitten paljon palstatilaa saanut havainto. Mikä kyllä itse asiassa näyttääkin omituiselta. Ikään kuin pallomainen objekti tankkaisi energiaa auringosta ja tankin täytyttyä jatkaa matkaansa. Mutta koska aurinko on täynnä omituisia interaktioita plasman ja magneettisten kenttälinjojen välillä, niin ikäväksemme tämä kyseinen ilmiö on vain magneettinen kupla täynnä plasmaa, joka loppujen lopuksi purkautuu. Mutta noin 2 vuorokautta sitten tapahtui jälleen jotain, mikä varmasti tulee herättämään mielenkiintoa. Aurinkoa lähestyi nimittäin kirkas piste, kaartaen ja väistäen kuitenkin auringon. Yleensä kun näemme tämänkaltaisia tapahtumia, niin ne ovat selkeitä komeettoja, jotka kiertävät aurinkoa. Siis auringon ympäri. Tämä kyseinen kappale ei sitä kuitenkaan tee, mikä tuntuu mahdottomuudelta, mikäli se olisi lähellä aurinkoa, sillä auringon vetovoima ei antaisi sen käyttäytyä tällä tavalla. Joten mikä ilmiö meillä sitten on käsillä? Yksi selitys voisi tietysti olla muukalaisalus. Mutta niin mielenkiintoiselta kuin se tuntuukin, niin todennäköisesti tämä ei sitä ole. Kappaleen koostumuksesta on aika mahdoton sanoa mitään, muuta kuin että se pysyy kasassa lentomatkan ajan. Mutta mikä voisi olla selitys sen oudohkolle lentoradalle? Kuvat, joita näette, on otettu Soho-projektin mukana avaruuteen laukaistulla instrumenteilla. Nämä kamerat kuvaavat aurinkoa läheltä maapalloa, mikä voisi tarkoittaa, että kameran ohittava kappale ei ole lähelläkään aurinkoa. Joten sen kiertorata voi myös olla hyvinkin poikkeava verrattuna aurinkoon kiertäviin komeettoihin. Se, mitä se varsinaisesti on, jää todennäköisesti arvoitukseksi, mikäli lisää dataa ei ole saatavilla. Mutta onhan se aina mielenkiintoista spekuloida jollakin jännittävällä. Ja todennäköisesti netissä sitä tullaan tekemään reippahasti tämän kyseisen ilmiön ympärillä. Iloa päivään, rauhallista joulun aikaa ja seuraavaan kertaan.